Honsu, huomenna runkosarjan viimeinen kierros Hoikata vastaan, ratkaistaan runkosarjan voissa ja asetelut mestaruussarjaa, mitkä on päällimmäiset mietteet ottelusta. Hieno fiilis. Mahtava tavallaan, kun tämä meidän yläloppusarja alkaa periaatteessa tästä pelistä, niin hieno fiilis. HJK on aina hieno kohdata, saada ultimaattum haaste ja paljon mahdollisuuksia. HJK ei tosiaan valmentajavaihdoksen jälkeen hävinnyt yhtään peliä Veikkausliigassa. Miten murretaan tämä taika niin sanotusti? Joo, HJK peli on selkeytynyt paljon. Hyökkää ehkä vähän suoraviivaisemmin kuin aikaisemmin ja puolustaa selkeästi. Aika lailla viiden alakertaa, jota vähän varjoidaan, mutta erityisesti hyökkäyspäähän niin HJK on parempi ja tavallaan monipuolisempi kuin aikaisemmin. Ja meidän pitää puolustaa tiiviisti ja tilanteenvaihtopelaaminen on molempiin suuntiin tosi tärkeää. Mutta niin kuin oikeastaan ei siellä osa-aluetta ole, missä meillä olisi varaa olla huonompia. Kyllä meidän pitää olla joka osa-alueella pirun hyvä. HJK on ollut tällä niin tavallaan viime aikoina yrittämään myös vastahyökkäysjoukkoa, että pystyy nopeasti kääntämään erikoistilanteistakin niin hyökkäyssuuntaan. Miten siihen ollaan herännyt? No ei siis, meidän pitää olla vain hyökkäystasapaino, pitää olla hyvä. Siellä on hyviä vastahyökkäyspelaajia, Olli Sania, erityisesti Topi Keskinen, mutta se on ihan täysin sidoksissa siihen omaan onnistumiseen, että jos meidän erikoistilanne pelaaminen ei onnistu, niin kyllä se yleensä tulee aika paha vastahyökkäys. Jos hyökkääminen ei etene, niin silloin on alttiimpi vastahyökkäyksille. Että kyllä meidän pitää pystyä päättämään niitä hyökkäyksiä, viemään syvälle niitä hyökkäyksiä, niin silloin kaikki on paljon helpompaa. Spekuloidaan nyt tällä hetkellä, että 9000 lippua olla ottelun myyty. Tunnelma tulee olemaan kova, varmasti helsinkiläisten puolella suuri osa yleisöstä on. Minkälainen paikka tulee olla huomenna pelaajille? No, siis paras mahdollinen. Tuostahan ne pelaajat tykkää, että mulle niin kuin nuo pelit on niitä absoluuttisia, kun on yleisöä ja on tunnelmaa, niin kyllä meidän joukkue on aina esiintynyt noissa tilanteissa hyvin, kyllä se tuo vaan meille energiaa lisää. No, jos otellaan vähän, HJK pelasi tosiaan eilen ja korjaan torstaina vielä europeliin ja tavallaan siitä rasitus alla. Meillä on ollut koko viikko aikaa valmistautua. Näetkö sillä mitään vaikutusta? Pieni vaikutus. HJK on kierrättänyt kyllä joka kerta näiden europelien jälkeen. Että nythän on tietysti, kun alkaa maaottelutauko, niin nyt on mahdollisuus olla kierrättämättä, kun se seuraava peli on aika kaukana. Että tulee mitä tulee. HJK valitsee pelaajat, jotka valitsee. Että meidän pitää vaan olla valmiita. Hyvä. Kiitos sen pian. Kiitos. Papo, huomenna runkosarjan päätöskierros HJK:ta vastaan. Minkälaiset mietteet ottelusta? Hyvät mietteet. Kiva peli tulossa. Mitä on nyt lukenut ennakkoon, niin tulee paljon porukkaa myös katsoa, niin mikä se parempaa? Niin, ennakkotietojen mukaan noin 9000 lippua tällä hetkellä mennyt, niin minkälainen se on pelaajalle, kun tietää kuitenkin, että 9000 aika moni on se vastustajan kannalta? No ei sillä niin väliä, mutta se on vaan hienoa suomalaiselle futikselle, kun tulee paljon katsojia ja toivottavasti peli on sen mukana, että jengi viihtyy siihen. Kyllä. Minkälainen oma fiilis tällä hetkellä luokkaantumisen jälkeen pelikuntoon päässä, joko nyt on semmoinen 100-pinnainen fiilis vai vieläkö tuntuu, että ei ole vielä ihan normi fiilis? Ollaan 99%, joo. Kaikki hyvin. No HJK huomenna, varsinkin niin kuin viime aikoina erittäin vaarallisia vastahyökkäyksiä rakentanut, varmaan sullekin tulee sitä kautta myös juoksutehtäviä. Minkälainen niin kuin oma fiilis on siitä, että minkälainen HJK huomenna nähdään? No varmasti ennakkoon tiedetään, että HJK on vaarallinen, varsinkin niissä, kun ne voittaa sen pallon, että ne on tosi nopeita pelaajia siellä ja ne on vahvoja siinä tavallaan vastahyökkäyksissä, että niissä pitää olla huolellisia ja muutenkin pitää olla huolellisia pallon kanssa, että ei voi tehdä niinku tavallaan turhia virheitä, mistä ne sitten voisi meitä rokottaa. Ja HJK:n puolustus kuitenkin tällä kaudella ollut myös hyvä, ei ollut helppo tehdä heitä vastaan maaleja. Miten koet, että miten onnistutaan sitten hyökkäyspäässä huomioon? No uskon, että tullaan tekemään maalia, saadaan myös paljon tilanteita. Me ollaan viime aikoina saatu tilanteita, mistä ei olla ehkä tavallaan rokotettu. Et varsinkin tämmöisessä pelissä niin ne paikat pitää käyttää hyväksi ja toivottavasti käytetään ne huomenna. Yes, kiitos tsemppiä hommissa. Kiitos.